Se on se, terve. Mä tutustuin nyt tähän podiin tekemään videoon pikkusen paremmin, missä se oli tämä mun nimi ja valehtelee taas. Ja mä nyt luin tämän tekstin, mikä tässä on tämä vähän. No viimeksi mä sen vaan pikaisesti suurin piirtein katon ja mitä siinä oli. Niin tässähän lukee, että korkein oikeastikin päätöksen poliisi ja syyttäjälaitos muuttivat käytäntöjään. Eli tosta saa sen käsityksen, että siitä on valitettu korkkiin. Mutta sitten tästä luetaan eteenpäin. Käytännön muuttumisen syyn on korkeimman oikeuden ennakkopäätös muutaman vuoden takaa. Se ei ole valittanut korkkiin, vaan vastaava tapaus on mennyt korkeampaan oikeuteen. Ja nyt tässä uudessa jutussa on käytetty sen aikaisemman jutun niin kuin ennakkopäätöstä. Joten Podi, sä valehtelit, se ei ole mennyt korkeampaan oikeuteen. Oikeus hylkäsi syytteet ja hovioikeuden antaman rattijuopumustuomion tapauksessa, jossa auton kuljettaja oli polttanut kannabista muutama päivä ennen ajoa. Poliisi ja syyttäjä ovat muuttaneet käytäntöään korkeimman oikeuden linjan mukaiseksi. Eli nyt tällä kertaa niin syyttäjä ja poliisi on muuttanut käytäntöjään jo sen valmiin 2 vuotta sitten tehdyn ennakkopäätöksen mukaiseksi. Syyttäjä ei enää nosta syytteitä pelkän aineenvaihdunta tuotteen vuoksi. Tai poliisi toteaa, että tätä aiemmin, ettei syytä rikosepäilyyn ole. Joten Podi, niin kuin tästä jälleen kerran huomataan, niin sä olet lukenut vain tämän kyseisen pätkän otsikon perusteella. Korkein oikeus teki päätöksen. Poliisi ja syyttäjälaitos muuttivat käytäntöjään. Tästähän Podi saa sen käsityksen, että se on mennyt korkkiin ja poliisi ja syyttäjälaitos ovat muuttaneet käytäntöjään. Mutta sitten kun lukee oikeasti tarkemmin tämän tekstin, käytännön muuttumisen syynä on korkeimman oikeuden ennakkopäätös muutaman vuoden takaan. Meidän, jos tämä kertoo sitten sun jutustas, sillä hetkellä, kun se juttu on ollut, niin tämä, minkä sä, tämä alkuteksti tässä ja tuo ennakkopäätös, se on 2 vuotta sitä aikaisemmin. Joten nyt Podi, se juttu ei ole mennyt korkkiin. Podi, lue oikeasti niin nuo jutut muutenkin kuin otsikkotasolla, se on ihan suotavaa. Ei mitään, Sörseikosa, kiitos, hei.